Teidät 40 vuotta Laineella. En kyllä muista, että olisi ollut tällaista sortsikeliä lipunnostossa, mutta säiden haltijat suosii meitä. Ja en kyllä muista, että ikinä olisi kuvattu ja nauhoitettu tätä juttua oikein tuollaisella komealla dronella ja vehkeellä. Mutta kerran näinkin päin. Talkoot on hoidettu hienosti ja kerrankin on ollut talkoissa kunnolla porukkaa. Ja yli 20, mitä on 23 venettä lipunnostossakin on kyllä hieno asia. Talkoot tietenkin jatkuu vielä sitten ensi viikolla. Vapaaehtoiset vaihtaa sinne lattiat ja tuossa on ollut vähän puhetta, että pestös vähän itse löylyhuoneen lauteitakin vähän useammin kuin kerran vuodessa. Meidän pääjuhlan 4. marraskuuta järjestelyt on hyvässä vauhdissa, kohta loppusuoralla. Virpi ja tiimi tuossa rakentelee meille illallistarjoilua ja systeemiä. Eiköhän ne saada myöskin pulkkaa tämän kuluvan kuukauden aikana. Virpille vaan kova kiitos. Voisi oikein taputtaa aiheelle. Koko tiimi on kyllä. Että... Koko tiimillä. Hyvä tiimi. Myöskin sitten tällaisissa juhlissa on perinteiset arpajaiset ja tietenkin eri yrityksiltä ja miksei yksityisjäseniltäkin odotetaan vähän arpajaispalkintoja, että hoidetaan ne asiat kuntoon. Myöskin tässä just 40-vuotisjuhlan kunniaksi on Karikiertäjät julkaissut uudet komiat web-sivut. Kiitos siitä dronen ohjaaja Tuomakselle. Tässä olisi taas taputuksen paikka. Hyvä Tuomas! Juhlajulkaisu on tässä jaettu noin kuukausi sitten ja ilmoitusmyynti tuotti 11 500 euroa. Ja viime torstaina saatiin Sipoon säästöpankin säätiöltä 1 000 euroa lisää, eli 12,5 tonnia. Yes! Hyvä. Se on. Eli itse julkaisu jakelukustannuksena ja kaikki ne oli vajaa 5 tonnia. Et ihan komiasti tuossa jää kyllä tuottoakin sitten. Varmaan osataan käyttää nämä rahat ihan hyvää tarkoituksiin. Oli hieno julkaisu. Kuka oli tehnyt, niin oli upea. Juhlajulkaisu toimikunnalle taas taputukset. Joo, ja kiitos myöskin niille jäsenille, jotka sitten yritystensä muodossa otti näitä ilmoituksia tähän julkaisuun. Niitä oli hyvinkin toistakymmentä. Ensi viikonloppuna moottorivenejaosto järjestää Eskaderin Loviisa, Svartholmaa, Tirmoa. Tällä hetkellä on ilmoittautuneita 4 venekuntaa. Et oikeasti nyt käsi pystyy ne, jotka aikoo osallistua. Jukalla oli siellä ainakin ja Lehtisen Timo ottaa ilmoittautumisia vastaan. Saa sinne tulla purjeveneelläkin. Kaikilla vehkeillä. Niin. Kyllä, mutta tää on myöskin purjeveneilijät ovat tervetulleita. Tietääkseni myöskin purjeveneessä on moottori. 10.6. on lauantai-kisa, joka on samalla Itäsyndikaatin osakilpailu. Ohjeet ilmoittautumiseen on jäsenkirjassa ja web-sivuilla. Laaksosen Kaitsu hoitaa tätä hommaa, että osallistumisia kaivataan. Jolla leiri on 16-18 kesäkuuta Lövhyddanilla. Sitä vetää taas Tuomas ja sitten Tuomas Ekström tässä pitäisi olla myöskin läsnä siellä. Joo. Ilmoittautumisia siihenkin on kyllä
ihmeen vähän. Paljonko niitä oli? 2 oli vaan tällä hetkellä. Okei. Pitääköhän ilmoittautua, että on tulossa. Kaikki lapselliset ihmiset ja veneilijät, ottakaa tämä huomioon. Ja tämä on tietenkin myöskin lastenlapsille aina aktuelli tapahtuma. Tietenkin meillä on sitten juhlavuoden tapahtumakalenterissa on aktiviteetteja koko kesälle. En viitti niitä tässä nyt puheessa sen laajemmin mainita. Ne löytyy siellä web-sivulla ja jäsenkirjassa niistä ilmoitetaan. Näin 40-vuotis juhlavuonna ollaan saatu myöskin uusia jäseniä ihan kiitettävästi. Tahdon toivottaa kaikki uudet jäsenet lämpimästi tervetulleeksi karinkiertäjiin ja myöskin kaikkiin seuran aktiviteetteihin. Eiköhän tämä olla sitten suurin piirtein tässä, että nostetaan karinkiertäjien lippu. Hattu päästä. No niin, julistetaan karinkiertäjän 40-vuotis juhlavuosi avatuksi. Kippistä. Nyt saa taputtaa. Kiitos.